No niin, olemme Kempeleen Köykkyrissä testailemassa suksia ja se on iso osa meidän erätukun hiihtotoimintaa. Kaikissa suksissa oli kysymys sitten luistelusuksista, pertsansuksista, pitopohjasuksista ja minkä tason suksista tahansa, niin on hyvin tärkeää, että se suksi on ammattitaidolla valittu. Tätä testaustoimintaa me tehdään sen takia, jotta saadaan käytännön eroja selville hyvin samannäköisissä ja samanoloisissa suksipareissa. Eli tästä lähdetään nyt testailemaan. Tässäkin kaksi täysin samannäköistä suksia, mutta aivan erilaisia hiihtejä. Kuntohiihtäjälle suksen valinta on ihan yhtä tärkeä asia, mitä kilpahiihtäjälle. Siellä korostuvat vain helppohiihtoisuus ja suksen vakaus, kun taas kilpahiihtäjä hakee herkkyyttä ja nopeutta. No niin, nyt ollaan täällä sisätiloissa ja täällä analysoimme nyt suksen profiilia, liukupinnan malleja ja vertaillaan niitä sitten saatuihin tuloksiin, mitä lumella ulkona saatiin. Siellä oli tietynlainen järjestys suksilla paremmuudessa siinä olosuhteessa ja täällä me sitten tosiaan vielä haetaan vahvistusta liukupinnoista, että miksi näin oli. Eli tutkimme täällä puntarin avulla tietyillä paineilla, minkä mallinen liukupinta täällä on, eli mikä osa ostaa kerrallaan aina lumeen. Näitä tuloksia sitten hyödyntää, me osataan valita teille aina oikeanlainen suksi siihen olosuhteeseen, mitä haluatte.